Ristiin makujen maailmaan. Mennään sinne, missä pippuri kasvaa. Syödäänkö sormilla vai puikoilla? No vittu ei! Tiedätkös, mitkä 3 maata ovat naapureitamme? No, ne ovat Ruotsi ja suuren suuri maa, Ruotsi. Tämä on Pietari. Yksi Venäjän suurkaupungeista. Pietari on niin iso kaupunki, että siellä asuu yli 5 ihmistä. Suomessa asuu yli 5 miljoonaa ihmistä. Katjan vanhemmat Elena ja Mihail ovat kotoisin Pietarista. Nyt koko perhe asuu Suomessa. Katjan isä soittaa työkseen pasuuna. Добро пожаловать! Ja pasuunalla voi soittaa vaikka fanfaari. Tänään ei olekaan mikään tavallinen päivä, sillä Katja perheinen aikoo pitää mökillään venäläiset laskulat. Saakohan Katja munan rikki? No vittu ei! Jehei! Tähän Katjan valmistamaan venäläiseen juhlaruokaan tulee ainakin munia ja maitoa. Munia! Один, два. 3. Tuo kaveri on laskiaispäivän nukke Petruska, ja hän tietää venäläisestä laskiaisesta kaiken. Petruska kertoi, että laskiaislettuja kutsutaan blinei.